No niin, ja täällähän on kyberpunkki taas tulilla. Mitä meillä käytännössä on? Versio 0.6 ja uusi kone. Niin kuin nähdään, niin on vähän erilaiset asetukset nyt. Muut kaikki on näköjään ihan kunnossa, mutta kaikki on niinku tapissa. Ray Tracing on päällä. Eli Jamesiltä Aurora-tietokone viimeinkin tuli. 3080 näytönohjain sain viimeinkin. DLS:ää mä en välttämättä pistä päälle. Tää on niinku tekoäly, mikä niinku säästää vähän niinku prosessoritehoa, jos niinku ei meinaa. Ton kanssa täytyy leikkiä vähän, katsoa auttaako se jotain. Mutta Vanilla Cyberpunk päivitettynä enää ei pitäisi olla tallennuspukia. Ja mehän katsotaan sitten, että miltä hän tää näyttää. Näyttääkö tää yhtään paremmalta? Todennäköisesti näyttää. Yritän myös ladata vähän ehkä paremmassa tarkkuudessa näitä nää peliä. Voodoo Boysin paikasta. Tohtori Paradoksi. No niin, neli. Vähän kauemmas on blurrausta kans. Joo, tähän löytyy kans modeja, mikä niinku tarkentaa, että poistaa tonne ilmakehän niinku vaikutuksen, mitä tässä on haettu. Ja jos toi pistetään pois, niin joo, kyllä ne kauemmaiset kohteet on niinku sillä joo. Kyllähän tätä periaatteessa voisi ehkä vielä modata, mutta lähinnä niinku yöllä sitten noi heijastukset tulee olemaan todennäköisesti huomattavasti parempi. Tää vähän niinku töks. Jonkin verran niinku tökittää. Noni. Katsotaas, nyt on ultra päällä. Joo, tökittää hieman. Katsotaan sitten, niin pistetään ray tracingia mediumille. Mä en tiedä, onko se toi OPSS, mikä niinku aiheuttaa tämmöstä niinku döks. Katsotaan, täytyy kytkeä se pois ja kokeilla uudestaan. No niin, leikin vähän tässä asetusten kanssa. Katselin yhden videon tyypiltä, jolta oli sama ongelma periaatteessa, ja semmonen stutteri on niinku hävinnyt nyt niinku, ja mitä mä käytännössä tein, niin mä annoin vähän niinku ehkä lisää löpöä tolle OPSS:lle, eli niinku DLSS, eli puhuttiin sitä tekoälystä, mikä niinku voi, jos sulla on heikko prosessori, niin vähän skaalata uudestaan näitä, niin se pistettiin performanselle, jonka jälkeen se pitää niinku nää siis framerate on tasainen, jolloin OPS:llä on enemmän tilaa hengittää, ja prosessoriaikaa riittää sillekin niin kuin kompiloida sitä videoa. Ja tämä on todennäköisesti, täytyy vaan katsoa, että itse videossa ei ole hirveitä stutterointia. Sen jälkeen mä tiputin kans Chromatic Aberrationin ja joo, tästä näin Film Grainin Death Fieldi. Nää on periaatteessa, mä en itse tykkää näistä. Contact Shadows, en oikeastaan tarvitse. Niin nää on vähän tekee sitä enemmän blurimmaksi tota peliä, ja niitä ei oikeastaan tarvita.
Ehkä, joo, joku Reshade voisi olla kiva tulevaisuudessa ja ladata, mutta nyt on ainakin huomattavasti paljon pelattavamman. No niin. Hey Claire, next race. You ready? Kokeillaan. Off-road, lots of lead flying. Kuulostaa hyvältä. We'll take Beast. I want to try her out in the field. Nova, FYI, I'm already here. Perfect. Join you in a sec. Sounds good. See ya. Tähän on hyvä, hyvän näköinen ihan ilmankin tuota RTX. RTX maan tekee tosi raskaaksi tämä. DLS auttaa vähän. Dude, this is your problem, not mine. Jaha. Täällä on taas kunnon kisat. I really thought you'd stand me up again. I thought Bully would have to ride shotgun. Bully is a fantastic shot. Hey, V. He is. Good to see you again. But he's talking. Got another race to run, huh? Too much. Second His of mouth four, never I hope. Stops running. Ready to go off-road? It's distracting. I take the turns. Think this one will be tough? Badlands, so no fucking around. Don't make it, anything goes in this race. In the trunk. So you'll have your hands full. You too. One mistake and we'll be a 4-ton tumbleweed. I can do this. Okay, I'm just gonna melt under that sun, so gonna wait in the car. Sure. Hey guys, remember! Maximum madness! Big man doing big man things. Ladies and gentlemen, get your pants on right, strap in, and fire up your engines! Man, I can't hear you wait. 30 seconds and counting! Honestly, I don't know. You hear me? Ignore him. Luigi tries to get people's heads. You there! Hey! Yeah, what's up? Just wanted to wish you luck! Thanks! Tuossa piti oikealle kääntyä, mutta näköjään vasemmalle. No, ollaan silti edessä vielä. Tää on ihan hyvä auto tämmössä paikassa. Paitsi silloin, kun mä törmään johonkin. Resource too tight, I get kicked. Oli vähän ikävä. Help! Please! Help me! Oh. Oho, hiekka myrsky. Piti varmaan joskus jarruakin vähän painaa.
hyvät valoefektit. Autot lentelee vaan. Ne on ihan peesissä kiinni kyllä, että ei kannata hirveästi hidastella myöskään. Täysiä vaan. Vielä 10 checkpointtia, eli meillä on vielä matkaa jäljellä. Me mennään johonkin täysin omituiseen paikkaan. No niinpä tietysti. Biotekniikan alueelle. Tää on ihan maksimissaan tää auto. Tää ei kyllä mikään... Kaduilla tää ei välttämättä hirveesti pärjää. Jos pitää mennä lujaa suoraan. Tää kääntyä kunnolla, niin... Tärkeintähän ei ole voitto, vaan täysin murskaus. Tämä on kyllä nopea toi edellä menevä auto. Hyvä kiihtyvyys. Tällä ei kyllä... Kyllä se vähän hidastuu tossa. Luigi and Marco are our winners! We're doing well. Oh. Chance of the final well? Gotta believe it. Uh-huh. Drive up to the finish line. Hyvässä kunnossa toi auto. How am I doing? Too wide around corners and slow down the last straightaway, but I'm nitpicking. So, no regrets putting me behind the wheel? Not yet. Your last driver is better than I am? He was. A good husband. An amazing wheelman. Ah. So you're racing for him? He adored this shit. Had a keen mind for machines, unmatched. He could talk to them. When he got behind the wheel, it was like he fused with it. But just him. No implants. What do you say we win this for him? I'm counting on you. Hmm. Want a lift to my garage? Sure, thanks. Let's go. Why, no way the missus will believe I bet on the winning horse. Ei kyllä lakittanut, sanotaan yhtään. Tietysti kaupungissa voi olla vähän eri juttu, mutta nyt meni ihan oikein hyvin. Toimi. Tähän ovi taitaa olla rikki. Mä sanoisin, että radiokanavaa kannattaa vaihtaa. Periaatteessa 3-tonnisellehän tää on suunniteltu enemmänkin tää kyberpunkki. Et joo, sitä voi tonnisarjalaisella näytöohjelmalla pelata niin kuin mä pelasin, mutta joutuutinkin yksityiskohdista. Ja myöskin niinku resoluutiosta. Vähän ehkä lagit just sen takia, kun mä pelasin niinku korkealla resolla. Mm.
Ja kyllä selkeästi ainakin vaikuttaa siltä, että on eroja tuonne tonnisarjalaiseen. Et uusi kone. Vanha softa, tai vanha. On tässä 0.6 päivitys. Lievästi bugaa edelleen, mutta se tallennusbugi oli ehkä ikävin. Mä en törmännyt siihen, mutta hyvä, että ne on poistanut sen, että voi olla yli 8 megatavun niin tallennuksia. Tänään kanssa voisi tehdä nyt näin, että missäs meillä on gameplay? Crowd Density High. Eli nyt on maksimissaan ihmisten ja autojen niin kuin, taajuus. Tässä on mediumilla edellisissä videoissa. Tuossa noin tekstuurit välillä ei lataudu, tai siis se on kauempi versio tekstuurista on latautunut. Pitäisi latautua niin kuin lähemmäs. Niin. Se on varmaan joku semmonen asia, minkä pystytään päivittämään ihan helposti. CD Projekt Red pystyy kehittämään tätä sovellusta eteenpäin ja sitten päivittämään paremmaksi. RTX varmaan yöllä tulee ehkä paremmin sillain niinku esiin, kun heijastukset on luonnollisempia. Tasavalosta on vähän vaikeeta ehkä sitä havaita. Fiksereille voisi ruveta tekee hommia kyllä tässä välissä. Oho, missä se oli seuraava? Me ollaan sitä nimittäin kaikkia vielä nähty tässä. Sitä.
No niin, ja kun ei lagitakaan, niin on helpompi ohjata myös tätä ajoneuvoa. Et niin kun... Joo, kyllähän se vaikuttaa. Kaikki vaikuttaa kaikkeen. Se on minä. Okei, poliisille ei ehkä kannata selitellä. Oho. Crazy Felix. Ollaanhan me tuli vakako tässä. Täällä näin. Tuo nyt tää yks. Se entinen media, toi on vakako. Ja toi keskustan tyyppi taitaa olla sellainen, että ei olla... Ei olla tavattu. Hei. No. Oikeassa elämässä tulee tekstiviestejä. Noniin. Malted Iguana Liquors. Hei! Insan. This is my knife. Ja hän ottaa... What's your rush? Kuvaa. Jaha. No niin. Nyt on muuten. Kattokaas nyt noita heijastuksia. Johnny Silverhand?
Come on. A little young for that. Yeah. He did hit one of his gigs once. You're fucked up. Decent gig? Yeah, played normal. But Johnny apparently had some soccer suit tied up backstage. Said if they didn't get at least 3 encores, they'd bash the poor bastard's faceplate. Johnny had style. All right, Dino. I'm in the mood to party. Where do I go for a good time? I hear Kerry Uridine's setting up a real preem shindig. Mm. I'll get you in. Just give me a little time. Kerry likes me. So, Dino, what's good downtown? Kerry Uridine. Shit. Place is burning up, chum. What kind of fire? Now follow me up. Soccer bitch showed up. All them suits are shitting themselves like they day-old caliente. No, varmasti. Biz fucking booming. Everybody's gotta have a piece of old Uncle Dino. Uh-huh. Vähän pukittaa. Ui. Very high, toi kiva. Näitä ei kannata tehdä vielä. Tästä mä menen vaan kävelle. Hyvän näköiset heijastukset. Tää perussetti, mikä oli ihan ok. Ihan järjetön teknopistoonia. Sniipuu sais olla pikkasen parempi. Tässä sais oikeesti sillä että krittimahdollisuuksia lisää. Vaan 3. Periaatteessa mä en katanaakaan tarvi. Olen itse ase. Vähän kun tää RTX-teknologia kehittyisi, niin tästä voisi tulla tosi aidon vaikutteista näistä valoista. Kyllä metroasemia vielä löytänyt, vaikka niitäkin pitäisi olla. Mä en tiedä mitä täällä on, mennään katsomaan. Try
the multimillionaire within. Or discover your inner diamond. I wrote that last one myself. Give him a read. You'll pull yourself right up by those bootstraps. Animal Sam. Se on lajukin siviili. No. Tää on vähän ikävä, kun pitää painaa teknoaseessa niin kuin nappipohjaa, niin kestää hetki, etkä aikaa ladata autoa. I need personal space. Joo. Okei, ne oli palkattu näköjään niinku... ...käymään korpojen kimppuun. Joo, siis kyllä siis teoriassa tossa on kova depsi. Mut se ampuu sarjoja ja sitten se on hetken aikaa niinku ladattava. Tässä on depsi vaan siis... pieni, koska se ampuu niin hitaasti, siinä on hirveä vahinko noin muuta. Crashi olisi ehkä parempi ollut tossa. Mä jäin ihmettelemään tätä rakennusta, että mikä tää on. No. Selvä. En tiedä. Niin se on tuossa toisella puolella se rikos, mikä piti pysäyttää. Poliisit on kahvilla tuossa, niin tuolla on 50 metrin päässä rikos.
se on punaisena. Granaatti suoraan päin näköön. Ei olisi kannattanut mennä lähikseen. Niitä on vielä kaksi, niin toinen kuitenkin ampuu. No joo. Uudestaan. Mitä telepat tappii sanoo, kun tippuu? Lihajauhentimeen uudistaa. Se on kuvio tosta, tulee tosta aseesta. Tää on rätkyttämiseen ihan ok, mutta tää teknoase, mutta siis tämä näin. Mutta niin. Tämmöstä revolverista tykkää enemmän. Eurodollarin tähden.
Ne poliisit on edelleen... Ouch. Jossain videossa väitettiin, että kyberpunkissa niinku kuskit ei aja päälle. Kyllä ne ajaa. Minä olen löytänyt semmoista... No, toki on aika kova. Welcome to Jinguji. Uh-huh. Ah, look who it is. What a lovely surprise. I'd almost forgotten that pretty face, and what a pity that would be. Welcome back to our little oasis of elegance. Now, what can I do for you today? Maybe a little upgrade, hmm? Sequins are back, you know. Me, sequins. You gotta be kidding. Well, on a more generous frame, no. But with what you're working with, dear, they're perfect. You want to be Shimra? You have to shine first. Now, just between the two of us, a touch of elegance can go a long way. Uh-huh. Kivoja kyllä tässä. Guards, get the door! Hold him there! I'm sounding the alarm! Hold on! Fuck me, get down, he's wet! Max Tech, be here in a moment! Hold him! Hold him till they get here! Talking to me? Don't let him kill me! You're good. Ilmeisesti joku asiakas, mikä ei ole hirveän tyytyväinen ollut, niin... ...sun palveluihin. Okei. Psykoryhmä tuli. Just had to go play dutiful consumer in a corpo suit. Can hear you, remember? How could I forget? You! Over there! Statements, now! Finally. Just have to mop this gunk up. We'll be back in business. Situation resolved. Deactivate alarm. Hmm. Sit. Hands where I can see him. Psykoryhmä tuli aika nopeasti, mutta vähän liian. I said sit.
In accordance with Article 105 of the Cyberpsychosis Procedure Code, your statements will be recorded and retained. Melissa Rory, Max Tax Senior Officer, please state your name and occupation. Zane Jagger. I work for Jinguji, an oasis of elegance. Sorry, habit. V. Merc. Occasional client of Zane's. Johnny Silverhand, rock legend, voice in V's head. Oh, and fuck, also, Johnny. Let me pretend I exist sometimes, okay? Checks out. Please describe what happened starting from the moment of the attack. I was just presenting V with a one-of-a-kind offer when I suddenly heard shouting from the... Zane was trying to sweet-talk me into some sparkly sequin shit. Psycho storms in, wipes the hustle. Zane hits the alarm, locks us in with the fucker. Thanks, Zane. Mr. Jagger followed the correct security protocol. He significantly reduced the assailant's range of effectiveness. Yeah. Noted. Play cat and mouse around the whole range of effectiveness before you lot showed up. Anything else? Unusual behavior? Besides slicing and dicing my people and this store's reputation? No, nothing at all. Thank you for your cooperation. That is all. Coroner's been notified. Be here any minute. Jagger, this store is closed until the investigation is complete. Yeah. Hey, V. Once we clean this place up, come by whenever you like. Thanks. Later, Zane. Two killed, two wounded inside the store. Six bodies on the street outside. Okei, se oli vähän pistänyt. Sitting in traffic. Nice work. You feel that back there? Feel his life leave his body? Hold up a sec. Your Mantis blades. Higurashi 2013s. Weren't those pulled off the market in 69? Recall they don't play well with neural processors. Poking a part of the prefrontal cortex they shouldn't be poked at. Probably would have bought a pair myself weren't for that. Good eye. Had them installed years ago. They're very... Psykoryhmän poliisi ei välttämättä ole hirveän kaukana sitä kyberpsykosta. Our Saka blades is their standard issue. But, well, seeing how you handle these wrist razors... They're my reminder. When I see them, I see what they've sliced. Muscle, tendon, bone, even implants. Like a hot knife through butter. Niinpä. But you're with the good guys now. Right. You always just wipe them? You know, herd therapy can sometimes work. Apprehending the target alive carries additional risk for bystanders. Rarely done. Very rarely. Mä oon tehnyt sen monta kertaa. More like never. How many psychos you saved in your life? Don't change the subject. You felt him die. Did you like it? That split second when the blood still flows, but his light's gone out? Well, the adrenaline's all right, but don't think I share your level of enthusiasm. You love the hunt, love the kill. Don't matter if they're psychos or regular Joes. Oh, we're not so different, you and I. Saw that look on your face right after. You can't hide it. Join us. Could use a few more like you. Me, a cop? Last time I wanted that was pushing six. Tosin me on tehnyt poliisille hommia tässä koko pelinä. I'll think about it. You do that. You certainly got a gift. Niin, no, mutta tää on pistänyt poliisitehtävissä aika monta tyyppiä hengiltä jo. Se kyberneettistä keskustelua. Okei, niillä on helikopteri käytössä. Olikohan se helikopteri tuolla Pasifikassa, mikä me nähtiin? Se oli aika kaukana, mutta se on samantyyppinen. Jaha. Bäh. No.
Niin, no joo, siis tässä pelissä ei pelihahmolla ole vaaraa seota. Mutta niin siinä kynä- ja paperiroolipelissä, jossa vedit ihan oikeasti liikaa kyperiä, niin saatto käydä huonosti. Tehdään tuossa sabotaasi matkalla ja mä oon nykyään ruvennut kävelemään tätä kaupunkia, enkä välttämättä kaikkia matkoja autolla, koska jää huom näkemättä paikkoja. Joo.